peukuta tää video ja tilaa meidän kanava. Ja muuten, pystytkö sä jo arvaamaan, että mitkä joulukalenterit mä ja Elkku otetaan tänä vuonna? Me molemmat otettiin eri kalenterit. Ja kommentoi myös nyt heti, että tunnistit sä, että Sofilla on meidän merchia, uskalla olla upea paita. Ja niitä muuten löytyy tuosta alhaalta kuvauksesta. Uskalla, uskalla, uskalla loistaa! Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja tässä videossa me arvostellaan vuoden 2022 joulukalenterit. Mutta twistillä. Eli tässä videossa me arvostellaan nämä joulukalenterit ekologisesti. Eli me ei osteta mitään näistä, vaan me ostetaan kyllä kaksi. Me ostetaan meille vaan yhdet, kun me ollaan joka vuosi vaan ostettu niin monia. Joten nyt me arvostellaan nää kaupassa, ettei sitten tuhlata niitä joulukalentereita. Tai emme ole tuhlata, kun me ollaan antu meidän ystäville. Mm. Mutta tää on nyt tälleen ekologisemmin. Joten okay, me nyt arvostellaan näitä ulkona perusteella. Voisi alkaa arvostella ihmisiä, kalentereita voi, joten mennään videoon. Eli ensiksi me arvostellaan tää salmiakki-kalenteri, koska kumpikaan meistä ei tykkää salmiakista, niin mä oon aika varma, että tää tulee olemaan aika helppo arvosteltava. Mutta plussaa siitä, että tää on suomalainen. Eli tästä on saa sille hyvä. Yhden pisteen. Ja mä rakastan tosi paljon tätä niin kantta tässä. Tää näyttää oikeesti upealta. Tää näyttää tosi taianomaiselta. Ja niin, ja sitten tässä on näitä salmiakkeja ja vielä niinku lunta. Ja tässä ja näyttää siltä, että on ihan sikana näitä salmiakkeja. Että on niinku tosi monen erilaisia. Joten tää saa siitä pisteitä, että tää olisi varmasti tosi hyvä semmosille, ketkä tykkää salmiakista. Mutta meitä me ei tykätä niin paljon salmiakista. Joten mä annan tälleen niinku mun ihan oman niinku personal opinionin, niin mä annan tälle ehkä 1/5, koska tää on kotimaista, niin se on hyvä, mutta siis mä en yhtään tykkää salmiakista. Mä annan tälle ehkä 2/5. Niillä tyypillä, jotka tykkää salmiakista, taisi varmaan ihan täydelleen, tää näyttää kyllä niin ihanalta, joten 2/5. Seuraavaksi me arvostellaan tää M&M and Friends -kalenteri. Ja tää me ollaan arvosteltu joka vuosi, ja tää on tämmönen niinku turvallinen, yksi suosikeista. Mä siis tää on tosi hyvä. Paljon. Ja täällä ei ole pelkki M&M's, vaan täällä on kaikenlaisia eri patukoita. Ja tää on tosi hyvä. Mä tykkään tästä. Mä annan täällä ehkä 3/5, koska mä en oo niin tämmöinen niinku sokeripatukka-friikki, mutta silti mä rakastan M&M'sia ja tää on tosi kiva, että täällä on kaikenlaisia eri. Mä tykkään tästä kalenterista tosi paljon. Mä annan sille 4/5. Tässä on kaikki hyvät karkit ja sä oot tosi hyvä vaihtoehto. Pikku mainoskatko. Ootko sä surullinen siitä, että kaikki sun vaatteet on vaan mustia ja valkoisia? No mäpä voin auttaa. Tässä meillä on todella kaunis paita, todella mukava, todella tyylikäs. Se on kyllä musta, mutta se on värikäs ja siinä on ihan mahtava teksti. Uska olla upea ja se on todella tärkeä. Ja kun sä kävelet koulun käytävillä, kaikki ihan pysähtyvät ja katsovat. Niin hieno paita. Oh my god, Sof on niin hyvä koomikko, mutta oikeasti nämä on parhaat paidat. Niin. Sulla pitäisi hommata tänne. Okei. Mutta sitten siirrytään takas joulukalentereihin. Eli Fatserin joulukalentereja, mä en edes tiennyt tekee joulukalentereja. Ja tää on varmasti ihan mahtavaa. Tää on niin, oh my god. Mitä kaikkea täällä on. Täällä on kaikki mun lemppari. Täällä on ihan perus. Mä ajattelin suklaasta on Gryffelista. Kans tää Milk and White, eli tässä on valkoista suklaata, plus sitten ihan maita suklaata, ja sitten mun lemppari, eli mustika tryffeli, ja sitten tää mun lemppari, vadelmajuurt, joka on myös yksi mun lemppareista, 5/5. Siis mä en oo edes maistettu, mutta tiedän, että nää kaikki on ihania, ja mä haluan tän. Tää vaikuttaa siis oikeesti, toi näyttää niin hyvältä, mutta mä teinen jo, siis tää näyttää niin hyvältä, ja mä annan tälle myös 5/5, koska tossa on niinku kaikki mun lempparikarkit. Kyllä. Siis kattokaa nyt tätä kantaa. Kyllä. Niinku, tää on melkein yhtä upea kuin meidän uskalla olla upea vai? Kyllä, just niin. Mä rakastan suklaata, joten tää on ihan täydellinen kalenteri mulle. Seuraavaksi me arvostellaan Lindin kalenterit. Yeah. Ja tässä on plussaa, että näissä kaikissa näkyy, että mitä näissä on tälleen tosi tarkasti. Ja kans plussaa, koska näissä on niin upeat nää etusivut tässä. Näyttää upeilta. Siis tää on kaikista me ihan värikkäin ja tässä on ihan, tässä tulee tosi joulufiilis. Yeah. Ja nää molemmat on enemmän tämmösiä, siis tässä tulee tosi joulufiilis, mutta tää on enemmän tämmöinen niinku koristeellinen ja tämmöinen. Yeah. Tossa tulee jotenkin mieleen semmonen ihana yö. Siis nää näyttää niin hyviltä, että mä jopa saatan ottaa jonkun näistä. Kyllä.
Ja siis Lindin on ihan mahtavia. Mä rakastan Lindin suklaata. Ja nää kaikki saa 5/5. Todellakin. Mun mielestä itse asiassa 4/5, koska mä en maistanut näitä kaikkia. Mä rakastan Lindtiä, se on niin hyvää. Kyllä. 4.5/5, koska mä en myöskään maistanut näitä kaikkia. Kyllä. Seuraavaksi me arvostellaan Chupa Chupsin kalenteri. Ja tää näyttää ihanan värikkäältä. Niinpä. Ja tästä tulee vähän mieleen semmoinen joku Brain Blasters, tiedätkö, se samanlainen niin viba. Ja tää näyttää tosi hyvältä. Täällä on siis kaikenlaisia eri tämmösiä tikkareita ja karkkeja. Niin tästä tulee, tää on niinku tosi hyvä, kun täällä on jättivalikoina. Niin, niinku, jos Sof 7-vuotiaana olisi just katsomassa joulukalentereita, niin mä todellakin ottaisin nämä. Nää on niin värikäs, täällä on ihan kaikkea, mistä voisi ikinä unelmoida. Just niin. Mutta tää itse asiassa saattaa jopa olla yksi mun vaihtoehdoista. Toi näyttää niin kivalta. Tää näyttää tosi upealta, mut mä en oo niin tikkari-ihmisiä, mä oon ehkä suklaa-ihmisiä, mä en tykkää niin paljon karkeista, mutta tää olisi tosi hyvä jollekin, joka rakastaa karkkia. Joo. Mutta mä ihan niin kuin minä annan tälle 2/5. Okei, siis tää näyttää niin ihanalta ja mä pystyisin vaikka niin kuin ostamaan näin, mä tykkäisin tästä. Mä annan tälle 3.5/5. Nice, nice. Nyt seuraavaksi me arvostellaan Panda Laku joulukalenteri. Chokolakritsi. Oh, ja siis mä haluan aluksi sanoa, että tää näyttää upealta tää kansi. Niinpä. Tässä. Siis jos olisi vaan kansien perusteella, niin tää olisi todellakin mun top vaihtoehto. Niin mä rakastan minkkiä. Tää on niin upea. Mä oon kuvisluokalle, niin tää muistuttaa. Tää on tosi tämmönen taidetyösmainen. Niin. Mutta kumpikaan meistä ei oikein tykkää niinku lakusta, joten tää on silleen niinku aika selvä mulle, että joku 1/5, koska okay, mä en yhtään tykkää lakusta. Mun mitään ton kannen takia, ja että täällä on monta niinku makua, niin mä annan sille 2/5, mutta mä en ehkä itse ihan ostais tätä. Ja se on tehty Suomessa. Niin. Se on tehty Suomessa, se on plussaa. Sama kuin sille ihan ekalle lakritsille mä annan kans 1/5. Mä annan niin tälle molemmat saa plussaa siihen, että ne on kotimaisia ja on hienot kannet ja että on hyvä valikoima. Ja tää olisi todellakin kanssa jollakin, joka tykkää lakusta, niin tää olisi ihan täydellinen. Kyllä. Eli monta pistettä? 1/5. 2.5. Seuraavaksi meillä on Ferrero Rocher kalenteri. Oh my god. Ja tää näyttää ihanalta. Niinpä. Ja me rakastetaan molemmat Ferrero Rochereita ihan sikana. Ja tuntuu niin silleen rikkaalta, kun syö niitä. No, näyttää ihan oikealta kullalta kaikkeen. Niin mä tykkään tosi paljon Ferreroista, mutta mä en kauheasti välitä tästä koroksesta. Se on yksi mun lemppäreistä. Joten se on kumminkin 1/3 tätä, joten mä en varmaan niinku tätä ihan hommais, koska sit joka päivä ei olisi jotain mulle mieleistä. Joten mä annan tälle ehkä 2.5/5 tai 3/5. Siis tää on mun mielestä ihan super hieno. Ja siis niinku tää kuvakin on ihan mahtava. Mä rakastan kaikki noita makuja. Eli mä annan tälle 4/5. Yeah. Seuraavaksi arvostellaan Kinder joulukalenterit. Ja näitäkin oli 3, niin kuin niitä Lindin. Yes. Ja nää vaikuttaa ihanilta. Ja Kinder on semmoinen tuttu ja turvallinen. Sellainen klassikko, minkä mä oon ollut sen monta vuotta. Kyllä. Ja kaikki Kinderit saa automaattisesti 5/5. Ei jostain katsoa, mitä näissä on. Todellakin. Siis, mutta tää on oikeesti niinku mun lemppari. Kaupan päälle saa tonttua. Mieti. Niin kun ja tää on mun mielestä uusi. Mä en oo ennen niin, nähnyt tätä kaupoissa. Mä oon aina vaan nähnyt niinku tämmösen. Täällä on vähän miniversio. Ja plus sitten tän talon. Ui, ja tässä ei itseasiassa varmaan niinku näy. Eiku näkyy, siinä näkyy. Joo, tossa, tässä näkyy. Mitä siinä on. Tässä on kaikki nää. Mun lemppari Kinder-kalenteri olisi varmaan tää, koska täällä on kaikki nämä mun lemppari. Joo. Siinä on iso valikoima. Mun olisi kyllä tämä, koska niinku oh my god. Siis täällä tulee melkein kaikki nämä jutut, mutta täällä myös tulee tonttulakki. Yeah. Niinku toi on niin ihana. Mulle kaikki näistä saa 5/5 sama. Seuraavaksi me arvostellaan Fazerin Patukat joulukalenteri. Ja siis tää painaa tosi paljon niinku niin joulukalenterista. Tää on ihan super iso ja se on ihana kansi. Todellakin. Ja siis täällä on niinku kaikki eri näitä Fazerin patukoita. Ja nää on ihan super siistei. Siis mä rakastan niinku Fazerin suklaat, se on ihanaa. Mut mä en tätä itse ottais, koska mä en tykkää joistain näistä yhtään. Niistä mulla ei edes syömättä. Ja sitten jonkun Sofin tai äidin pitäis uhrautuu. Joten mä en itse ottais tätä, mutta mä rakastan joitain ja mä en tykkää joistain näistä. 2/5. Tää näyttää mun mielestä niin ihanalta. Ja siis mä voisin ihan super hyvin ottaa tän. Ja siis mä annan tälle niinku 5/5. Tää on ihan täydellinen mun mielestä.
Seuraavaksi me arvostellaan Lego-kalenterit. Oh my god. Legoilla ihan pienestä pitäen. Me rakastetaan Legoja. Ja tässä on ekaksi tämmönen Guardians of the Galaxy. Ja Elkon siis ihan mä rakastan Marvelia. Ja mä sain kans meidän perheen nimenväinen koiran Marveliksi. Jos mä tykkäsin niin paljon, meillä on kans tämmönen tosi kiva Harry Potter-kalenteri. Ja siis meillä on ollut tää myös joka vuosi. Kyllä. Meillä on ihana. Sitä ei nyt löytynyt, mutta nyt arvostellaan nää. Eli siis tää vaikuttaa ihanalta ja mä rakastan Marvelia. Tää näyttää niin söpöltä, että täällä on kaikki nää tyypit ja tämmösiä hauskoja juttuja. Ja tää saa 4.5/5. Ja siis tää on mun mielestä niin hieno, että tää vaan näyttää niin coolilta. Ja siis tää on ollut meillä joka vuosi, eli tää saa taas 5/5. Mä annan tälle kans 5/5, koska tää on niin ihanen semmoinen nostalginen. Ja mä tiedän, että täällä on hyviä juttuja. Mä annan 4.5/5, koska mä en oo koskaan ottanut tätä. Tärkeä välihuomautus. Täällä myydään myös meidän Uskalla loistaa uusia kirjoja. Ihanaa. Ja myös meidän muita kirjoja. Wup. Seuraavaksi meillä on Paw Patrol, eli ryhmähaukalenteri. Ja itse asiassa hauska pappa, meidän kirjojen plus meidän merchin kuvittaja Ants on piirtänyt Nickelodeonille näitä ryhmähautyyppejä. Ihan superhauskaa. Siis, tää näyttää niin kivalta. Tosi söpöltä. Täältä näkään tulee tämmösiä hahmoja ja sit jotain niinku telttoja sun moita. Että tää näyttää tosi kivalta. Ja siis mä en itselleni ottais tätä, mutta tää on jollekin lapselle ihan superkiva. Niinpä. Siis mäkään ite ottais tätä, mutta tää näyttää niin kivalta. Ja tosi hauska. Ja siis tää ois varmaan tosi kiva avata. Mä annan 3/5. Mäkin annan tälle, mä annan tälle itse asiassa 3.5/5, koska siis tää näyttää niin kivalta ja jotkut tyypit rakastaa sitä niin paljon. Seuraavaksi meillä on 2 kalenteria samaan aikaan, koska nää on yksi meidän lemppareista. Eli meillä on tämmönen Barbie-joulukalenteri. Oh my god, tää näyttää niin ihanalta. Ja siis ja tässä on tällainen tosi kiva Barbie ja mä rakastan sen hiuksia. Kyllä. Niin kuin eli siinä aluksi tai lopussa tulee siis Barbie ja sille kaikki kivoi asusteita. Kissa. Tää näyttää ihan superkivalta. Eli täällä näkyy, että sillä tulee kaikenlaisia asusteita plus sit se itse Barbie-nukke. Tää näyttää ihanalta. Siis oh my god. Oikeasti. Siis jos mä olisin 10-vuotiaan saanut tän oikeesti, mä olisin ihan ollut niin, käpinöissäni. Siis tää on nyt oikeesti yks mun vaihtoehtoista. Kyllä, se on ihan ihana. Siis mä rakastan tää. Tää kyllä saa todellakin 5/5. Saa mahtavaa. Ihana. Ja mulla on seuraavaksi tämmönen ihana Muumi-tee-kalenteri. Oh, ja siis muumit on niin ihania, mä rakastan muumeja. Ja tässä on tämmösiä ihania lauseita. Esimerkiksi the world is full of great and wonderful things for those who are ready for them. Eli maailmassa on ihania ja upeita asioita niille, ketkä on valmiita niihin. Ja sit tässä on, tää näyttää niin ihanalta. Mä rakastan teetä ja mä annan tälle 5/5. Joo, koska siis mä todennäköisesti otan tän. Siis mä rakastan tää kantaa silleen, mutta mä en oo niin iso teejuoja, mitä mä toivoisin. Mut mä silti tykkään joistain teestä. Mut niinku, mä en tiedä, jos mä tykkään kaikista noista. Niin mä en ehkä itelle ottais tätä, mut mä annan sille silti 4/5. Kyllä. Ja me oltais otettu tähän puurokalenteriin, kun me löydetty niitä mistä, niin kerttää koko kauppa, kun niitä ei näkynyt. Niin. Mut puurokalentereille mä oisin antanut 5/5, koska mä rakastan puuroista, se on ollut aampala niin kuin siihen, jonka päivän valmiina. Mutta mä nyt otan tän teen, koska tee käy hyvin aampalan kanssa. Mutta ja mä en vielä tiedä. Mut kiitos paljon, katsoit tän videon ja peukuta tää video, jos tinkäsit ja tilaa meidän kanava, sit on vielä tilannut ja kerro sun kaikille kavereille ja seuraa meidät Instassa myös mua ja myös mua TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! Mua. Noniin, joo. Noniin. Eiku! Moi, mä oon Elina.